once loved a girl, she don't love me anymore. And the pain comes in waves, like washing me up on the shore. Tervetuloa tänne Timpurilta talon YouTube-kanavalle. Tänään me asennetaan Juusolle kipsilevyjä seiniin, joten pysykää kanavalla. Tähän pitäisi saada varasto, niin onnistuuko? Tottahan toki. No niin, siinä meillä on Habiton-levyt sitten. Ei muuta kuin avaamaksi toisesta päästä paketti, niin vedetään tähän tämmönen luukku, että jos nyt sattuisi satamaan vettä, niin saadaan tähän se sitten nopeasti jonkinlainen suoja päälle. Meinaa Juusohan mietti silloin sitä, että se haluaa sitten seinille laittaa erilaisia hyllyjä ja mahdollisesti auton vanteet sun muut sitten sinne jemmaan. Niin tässä on levy sit, joka kestää ihan mitä vaan. Että yksi normaali puuruuvi kestää 40 kiloa siinä painoa, niin vaikka se golfpallolla vähän siellä sisällä kokeilisi, niin ei ole niin justiinsa. Ja tosissaan tämähän on normaali kipsin näistä tuoteryhmästä löytyy, että tämähän on kuitenkin jäykkää levyä ja semmoista tosi järeetä. Se huomaa viimeistään siinä vaiheessa, kun nostaa ja kanniskelee, että se normaalista EK:sta ja N kipsilevystä poikkeaa se paino ja kestävyyden takia merkittävästi. Noniin. Sitten ei muuta kuin ekaa asentamaan paikalle. Tosissaan me vedetään katto aluksi sinne ja sen jälkeen seinät. Ja nyt meillä ei ole levyhissiä käytössä. On niin ahdas ja pieni tila, niin todettiin, että kyllä me pärjätään. Max on vahva mies. Vai mitä Max? Kyllä, kyllä. Vai nostako minä ja sinä ruvvaat kummin päin haluat? Mä otan täältä Hikokin koneen. Sitten ylös. Pitää hiukan säätää tätä. Säädetään hiukan syvemmälle. Nyt se pysyy siellä katossa kuitenkin. Ja vielä vähän syvemmälle. Ruuvit noin 15-20 sentin välein. Tälleen varsinkin katoissa, niin se on ihan hyvä silloin. Ja sit tosissaan eihän mä rupea erikseen sitä mittaamaan, että me käytetään tässä ihan normaali kipsiruveja, että tää voisi vetää EK-illakin kiinni, mutta mä tykkään enemmän näistä normaaleista, että kyllä tää kuitenkin saa tänne vedettyä kannan tosi nätisti, että paikalleen. Aluksi me vähän säädettiin tossa, että löydettiin se oikea syvyys, koska nyt jos me ruvetaan vetää tällä samalla ruvvarilla EK-kipsiä tai normaali N, niin tää vetää se paperin läpi suosiolla. Koska toi on niin paljon kovempaa toi levy, että aina siihen oikeaan levyyn pitää sit säätää se oikeaan syvyyteen menemään. Niin nyt ei muuta kuin pyöritellään se 15-20 sentin välein joka levy paikalla, se kuitenkin 300 jaolla tulee, niin se on niinku todella kestävästi siellä. Ja murtuu muuten nyrkki ennen kuin levy. Ja ei siis se kummosempaa. Katto valmiiksi, sen jälkeen lähdetään noita seiniä levyttää. Niin tää on helppoa, kivaa hommaa ja se heti näkee työn jäljiä.
Ja syy minkä takia mä halusin nimenomaan laudat laittaa, että tässä ei tarvitse erikseen mitottaa niitä ruuveja paikkoja vetää vaan, niin kyllä se 10 sentin lautaa osuu. Normaalisti omakotitaloissa käytetään esimerkiksi katossa niin kakkoskakkosta, niin siinä jo tarvitsee aika hyvin osua keskelle linjaa, jotta se edes pysyy kiinni. Ja monesti kakkoskakkoset on vielä kierroja kuin korkkiruvit, niin yritäpä sitten ampua samaan muotoon, niin se on vähän haasteellisempaa. Ja lisäksi lauta on halvempaa kuin kakkoskakkonen. No ei oo kone. Tosi alhaalla. Hyvä sit tänne päin. Suoraan se kone. Sitten se alanurkka nyt sieltä. Tärkeintä on, että se on niinku suorassa kone nähden. Sehän oli brändi mikä vaan, niin se ensinnäkin, se kun vääntää vinoon, niin se joko jää tonne lukkoon, tai sitten se ei pyöritä sitä pohjaa, tai sitten se tekee syöttöhäiriö, jumi, ihan mitä vaan, mutta niinku nyt ja sitten se, että kun ostatte nauharuvveja, niin se, että myöskin iso merkitys on siitä, että teillä on laadukkaat nauharuvvit. Et meillä on tässä nyt Spitin nauharuvvit käytössä, mutta niitä on olemassa semmosia halppisvalmisteita nauharuvveja. Ja sitten se, että jos täällä on näissä muovipykälissä pientä vikaa tai jos näette, että se on niinku vääntynyt tai venynyt, niin yleensä se on entinen, että sitä ei pääse enää, se koneisto ei toimi kunnolla. Eli se käytännössä, että se on laadukkaasti kaikki nämä menee täältä nämä muovipykälät, että se toimii hyvin ja rullaa aina just oikea mita siinä koneessa. Niin. Tää on just semmonen homma, että kun niissä paketeissa ei ole iso hintaeroa. Se on oikeasti ihan sama, kun te omakotitalossa menee vaikka 4-5 tuhatta ruvvia. Ja sitten se halppispaketti maksaa 1000 ruvvia, maksaa 13 € ja se laadukas maksaa 15 €. Ja siinä huonossa tulee syöttövirheitä niin kuin 10 kertaa enemmän. Niin jokainen syöttövirhe vie taas aikaa ja rahaa, niin mieluummin sit suoraan niin kuin laadukkaat ruvvit, niin homma sojuu paremmin. Otatko sieltä se hiikokin iskevä vääntimen ja laita siihen tietenkin akku ja toi PH2 kiinni. Ihan jo muutenkin sen takia, että jos meillä tässä menee joku ruvvi poikittain, niin voi ottaa sen koneen ja vetää ne 1-2 ruvvia, koska tämän kokoinen kipsilevy, jos vetää niin kuin 4 ruvvia, niin tää pysyy katossa. Ja toi pahvi on sen verran kestävä, että jos ne on vaan hyvin kiinnitetty, että ne on justiinsa se pahvipinnasta mennyt se millin verran sisään, ettei riko sitä pahvia, niin se kyllä pysyy tääkin levy 4 ruvvilla, jos se on nurkista. Ei muuta kuin jatketaan ruvvaamista. Sitten taas seuraavaa levyä hakemaan ja sitten päästään ruvvaamaan, että helppoa ja kivaa.
Sit pumppaa ylöspäin. Tosi perfecto. Vedetään muutama ruvvelsi siihen kiinni, niin pääset leikkaa seuraavaa. Mut katsopa, se pitäisi olla muuten sama. Eiks leveys osu sieltä ihan suoraan, että saadaan? Joo. Syy minkä takia me jätetään tänne alareunaa pikku rako on se, että mikäli tänne joskus jää vähän vettä lattialle tai muuta vastaavaa, niin se ei pääse sitten kosteus nousemaan ylöspäin. Että se on tosi tärkeää, että esimerkiksi kun rakennatte omakotitaloa ja teillä on betonilattia, niin älkää laittako ihan suoraan sitä kipsilevyä kiinni, että semmoinen 5 milliikin on hyvä, niin se betonista nouseva kosteus ei sitten pääse suoraan siihen levyyn, vaan kosteus aina pyrkii helpoimman mahdollisimman reitin kautta pois. Se ei silloin lähde tunkeutumaan niin kuin toiseen, niin kuin esimerkiksi niin kuin kipsilevyyn, mikäli se pääsee suoraan ilmaan helpommin. Tuolta kun laittaisi täyden, se yltäisi hyvin. Niin, eli tohon 104,5. No, vedetään aluksi tää täys tännekin. Joo. Kaada vaan hetkeksi alas. Noin. Sen jälkeen tuosta sinne toi pala. Älä työnnä vielä sinne. Ei. Joo, älä paina. Mulla on näpit kyllä. Pysyy pystyssä. Ja sitten se alle. Noniin, sitten mennään päin. Sitten rupeat siitä pumppaa molempia samaan. Hep! Eli koska meillä oli äsken tismalleen tämän mallinen levy. Ja nyt me tiedetään, että meillä toi yläpääty, korkeus, oli 236,5. Siellä on piirretty tommonen merkkikin. No nyt me mitoitetaan vaan tähän toiseen päähän. Eli nyt tää matalempi pää pitää olla sama verran kuin toi korkeampi pää. 236,5. Nyt se levy tähän. Sitten katsotaan vaan, että tää mitta 20,5, onko se sieltä 20,5? No sitten se käännät, kunnes se on 20,5. Pidä mittaa se samalla. Siinä meillä on nyt tää toisen puolen levy. Nyt sitten tää leveys. Me ollaan aluksi siirretty siihen se kulma. Se on se tärkeämpi meillä, koska leveys on helppo mitottaa siellä, mutta nuo kulmat, kun kerran hakee se oikea kulma, niin sitten kannattaa käyttää näitä samoja sabluunoja. Monesti puhukin näitä sabluunon käytöstä muutenkin. Sitten seuraavaksi meillä oli 104,75. On se toistepäin. Eli tältä korkeammalta puolelta nimenomaan leikataan nyt sitten soiro pois. Sitten vaan laita passia päälle ja tän taittaminen on huomattavasti paljon haasteellisempaa kuin normaali kipsilevy, koska tää on niin kestävää tää levy, että sitten nostetaan tälle laudan päälle tää. Joo. Anna olla sen vaan. Ei sitä tarvitse. Se lähtee koko paska pois. Nosta. Nyt se pitäisi tosta saada vaan katkaistua. Sitten vaan raspilla siitä yli, niin vai pidä pystyssä 2 kädellä raspilla. Mennäänkö me sitten kokeilemaan tätä paikalle? Mä kannan sinne sisään, niin siivoo paskat pois edestä. Hän pitää aluksi työntää vähän tänne päin tätä levyä. Noniin. Noniin, tuli alla. Sitten työnnä tänne päin. Vielä. Kato.
Onko sopiva? Sitten vaan nostetaan vähän ylöspäin. Niin. Joo. Onko katos kiinni? Helppoako heinän teko? Ei kai paina käsi. Ei, mut nyt tää tulee. Ai nyt tulee? Okei, no mä oon taas odotellut, että milloin jätkä rupee liikkumaan. No perkele. Noniin. Sitten laita sinne alle. Molempiin vaan. Sitten pumppaa tasaisesti siitä ylöspäin molempiin. Vielä. Ja vähän. Sitten vedetään siihen parit ruuvit. No, mä sanoin, että pidä kiinni. Ei, sä sanoit, että se on siinä. Hong. Siitä sulle mitat tästä viereisestä levystä. Se on kyllä tosi veemäinen leikata, mutta... Onko sä antanut ne mun auton avaimet mulle takas? Häh? Oot. En mä oo edes käynyt sua. Oot. Oikein. Niin. Niin no siksi mä oon varmaan takaisin ne saanutkin. Kaveri ajaa Opelilla ja himoitsee Mersuuni. Ei se, mulla menee rystyset paskaksi ennen kuin toi hajoaa. Lisäksi vaikka se nytten löisit niin kovaa, että se tekisi edes tähän jäljen, niin tässä takana on umpinaista pinfoamia. Ja sekin on jo niinku kovaa. Vähän täytyy sanoa, että on pettymys. Modernit rakentajat, niin ei enää moukkupulloa vedetä, vaan heillä on siis lattea. Kafelatte. Onko pikkasen turha eurooppalaista? No, olkoon siinä. Lasketaan hiukan. Ja hiukan. Piti koputtaa seinään, kun ei ole vielä ovea. Moro! Mitäs täällä? Mitäs täällä tapahtuu? Meidän rupee pikkuhiljaa olemaan levytykset valmiina. Okei. Siinä on vielä huikeet 2 levyä tämän jälkeen jäljellä. Okei, mutta se on sitä nyt joka paikassa. Sitten mitäs levyä tää tämmönen nyt on, mikä tähän sitten niin sanotusti pintaan jää, eiks niin? Vai tapetoidaanko me vielä tää varasto? Mulla olisi tossa pari aika kivaa vuosia. Sä voisit tapetoida tän ihan normaalisti. Tää on ihan normaali niinku kipsilevy. Joo. Että Kyprokin valmistaa, mä oon ainoa vaan, että tää on niinku hapiton tämmönen niinku uutuuslevy niillä, että tähän, jos sä haluat vaikka tähän asentaa nyt kaapista, sun ei tarvitse miettiä, että missä täällä on runko takana, tai haluat vaikka vanteet. Siis kestää, eli tätä ei tarvitse vetää sinne niinku, tähän voi laittaa jotain tämmöistä painavaa kiinni suoraan. Joo, 1 puuruuvi 40 kiloa. Okei. Et niinku, jos sä painat 80 kiloa, niin 2 puuruuvia, niin se on siinä. Kyllä. Eli 1 ruuvi per lapsi, jos ei halua säilöä esimerkiksi täällä näin, niin riittää tosi hyvin. Okei. Se menee sillä, mutta sehän on kätevä, kun se on vähän vaikea varastus kuitenkin välillä. Ajat muuttuu ja asioita tapahtuu, niin kuin ei aina ihan tiedä myöskään, että mitä tarvii, niin mä veikkaan, että täällä sisätiloissa tulee niin kuin erilaista sellaista, että haluukin kiinnitellä yhtäkkiä. No tohon täytyy saada kyllä nyt joku hylly tai nimenomaan joku kiinnike, että saa jotain johonkin roikkumaan. Niin pystyy laittamaan niin kuin ihan mihin vaan, ei tarvitse tietää sit valmiiksi ja rajoittaa sen mukaan. Sit.
Ja mehän käytetään paljon, kun tehdään omakotitaloja siihen levytykseen. Me laitetaan muuten kaikki on normaalilla EK tai NN, eli EK on semmoinen erikoiskova kipsilevy, joka kestää vähän iskua, mutta sitten se, että esimerkiksi keittiöiden kohdalla, kun asiakkaat ei välttämättä tiedä, mihin kohtaan niillä tulee kaapit, haluuko ne ylähyllyyn vai mitenkä, haluuko ne jotain koukkuja sinne, niin sitten tai televisio. Niin. Jos me halutaan joku iso telkkari, mutta ei tiedetä koko tai tolle alueelle, me sitten laitetaan siihen yli 2 tämmöistä hapetokipsilevyä, niin sitten siihen saa mihin tahansa kiinnitettyä. Niin. Ja sitten se, että kun tosissaan tämän voi nauhoittaa ja maalata, ja tää on ihan normaali kipsilevy siinä mielessä, tai sitten tämän voi jättää tämmöiseksi. Että nehän mainosti tätä joskus silleen, että veti noilla jääkiekkoa, niin laittoi tän niin maaliin periaatteessa, ja sitten aika monta laukausta pitää vetää, että siitä niin saat mitenkään läpi. Okei, eli tähän saa niinku päätä paukuttaa ihan sillä jonkin verran ennen kuin tulee näkyviä jälkiä, siis levyyn päähän. Niin. Tulee varmaan nopeasti. Kyllä mä sanon heti, että jos sä tosta lyöt tosta nyrkille läpi, niin mä en laskuta tästä projektista yhtään mitään. Että haaste on heitetty. Sulla murtuu käsi ennen kuin sä saat siitä. Että... Sitä ihmiset valmiita tekee monenlaisia asioita niin kuin ilmaisen eteen. Sen verran haluan visualisoida tässä vielä ihan vaan, että jos mä haluaisin tähän, kun tätä on tässä katossakin, niin vois mä laittaa tähän periaatteessa keinun roikkumaan. Käytännössä joo, mutta se, että mä laittaisin sen noihin suoraan näihin linjoille, missä on sit laudat, menee kiinni siellä, että ne laudat on kyytäkin siellä, että pysyy. Ja esimerkiksi se, että jos on polkupyörän laitat roikkumaan, niin se on ihan sama, mihin sä sen laitat. Siinä on kuitenkin se 3-4 ruvia tulee vähintään, niin se kyllä pysyy siellä. Eli periaatteessa sun varastossa keinu on laitettu sillä tavalla laute mukaisesti. Mutta se, että kyllä siihen voi laittaa, totta kai tommoset painavat, jotka roikkuu näin päin alas, niin niissä kannattaa yleensä pyrkiä se, että sitten ne on kiinni siellä niinku kiinnikkeiden kohdalla, missä sitten on laudat. Mutta seinän kohdalla sitten se on niinku aivan sama minne laittaa, kun siinä taas tulee sitä kitkaa taas alaspäin, niin se pysyy vähän paremmin siihen. Miten Mikko, jos ton haluaisi vuorata kokonaan peilillä ton katon? Ei muuta kuin tipat vaan liimaa siihen ja peili kattoo. Että... Ihan vaan tilan tunnun takia siis tarkoitin, että jos haluaisi sellaista. Mä oon nähnyt joillain on kokonaan peiliä katossa. Siis. Niin makuuhuoneessa. Makuuhuoneessa enemmänkin joo, mutta mä luulen, että mä vietän täällä enemmän aikaa, niin sen takia mä laittaisin sen. No mut tässä on nyt, tätähän voi muokata miten tykkää ja sillä tavalla just, että sehän on mun ihan oma asia sitten, mitä mä täällä haluan ja mitä. Mut toi on kyllä hyvä, että nyt jos noita hyllyjä saa, koska silloin kun tätä suunniteltiin, niin en mä silloin itse oikein, mä ajattelin vaan, että on joku paikka mihin saa niinku tavarat. Nyt kun tää on tähän muodostunut, niin kyllä aika vahva visio on siitä, että esimerkiksi niinku erilaisia hyllyjä ja ehkä jotain kiinnikkeitä, niin olisi tulossa aika niinku saman tien. Niin nyt niitä voisit laittaa niinku vapaasti rauhallisin mielin niinku, mihin tykkää. Se, että tääkin niinku kone silleen, että ostat joku nauharuvaa ja maksat joku 200-300 €, se, että harvemmin se muut sen ostaa ihan niinku huvikseen johonkin pikkuprojektiin, mutta esimerkiksi vuokraamosta kannattaa käydä hakemassa. Ja kun eikö tässäkin se niinku ruuvimäärä, sehän oli ihan järjetön, mitä tämmöisenkin menee niinku ruuveja. 1000 on tuossa paketissa, niin melkein 1000 ruuvia. Joo, just näin. Lähdepä yksi kerrallaan kaivaa taskusta. No niin, mihin mä saan laittaa, ettei teitä ala? Täällä on hyvät pisteet. Täällä on 60 sentin välein kipsilevyys on aina pisteet, niin siellä on aina runko takana. Ja semmonen vinkki on käytössä, eli aluksi nappi pohjaa ja sitten painetaan suoraan pohjaa ja pois ja sitten vasta päästetään liipasi. Okei, mutta eli aletaanko tätä niinku ekaksi tavallaan ruuvaan täältä ja sitten se tuodaan tuon seinään, vai otetaanko tästä tää kohta? Mihin se nyt hävisi mulla silmistä? Et koske tolla, täällä on tossa. No siinä, joo. Aluksi nappi pohjaa, ja paina vaan. Niin. Sitten. Missä se tähtäyskohta niinku oli? Onko se lähellä? Joo. Ja sit vaan työnnät. Ja näin. Näin. Osuu melkein kohille. Onhan tää nyt todella paljon helpompi kuin se. Sitten kun tätä vielä osaa käyttää, niin tää menee varmaan aika tosi nopeasti. Niin. Se on vaan naps, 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 naps. On tää hyvä. Jos se on niin. Onko se tossa? Onko se tossa? Vähän sä oot työntänyt, kato rohkeammin syvemmälle. Tää on pirun ihan rohkeasti työnnät vaan niinku vauhdilla. Se kone kyllä pyörittää sen nopeammin, mitä sä
kerkeät sitä painaa. Niin aivan, että sitä, niin kuin mä ajattelin, että täytyykö siinä venailla sillä lailla. Ei, että se niinku... Voin lyödä yhden tuossa välissä. No niin nyt vielä viimeinen, nyt pelataan sen syvemmälle vielä tossa. Noniin, näytti heti paljon paremmalta. Kato, se on vaan kuin runtta. Tämähän on kätevä. Ei mitään, sulla on varmaan 2 näitä. Niin mä otan tän. Hyvä, kiitos moi moi! Sitten me jäädään rumpaamaan tällä. Jep. 1000 ruuvia. Joo. Puhuttiin siitä just tästä korkeuden puolesta, niin se, että normaalisti kaapitkin on monesti tasa 2 metriä, nyt tää on 2,16, vähän 2,16,5 tästä korkea, niin sä saat oikeesti tähän niinku, vaikka sit oikeesti jos sä haluat jonkun kaapin, joka sitten on vaikka kiinni, että sulla on jotain semmoista tavaraa siellä, että haluaa, että muksut välttämättä pääsee niihin käsiksi, niin saa se Kyllä. piiloo pullot sitten vaikka sinne. Okei, mä tiedätkö se joku asekaappi vai mikä, mutta onhan näitä. Asekaappi, pullokaappi, se voi olla sama kaappi, siellä voi olla kaikki. Semmoinen niinku Juuson törkykaappi tavalla. En voi tohon asentaa, että sinne voi laittaa niin kuin sanoit kaiken sellaisen, mitä ei halua lapsille tai puolisolle näyttää. Tää on hyvä. Tää on erittäin hyvä. Mutta teillä puuttuu enää muutama levy siitä. Sitten se on niinku, eikö se ole sit periaatteessa niinku sisätiloiltaan? Sisätiloiltaan niinku, niin sanotusti kun puhutaan varastot, autotallit on kakkosluokan tilaa, että siis jos ostat talopaketin, niin monesti saattaa autotallit olla ihan vaan jäädä levypinnoille. Niin. Tai sitten vaan ne ihan maalataan. Että se on ihan sitten, että harvemmin esimerkiksi autotalleja niitä nauhoitellaan, koska näihin tulee sitten ennemmin tai myöhemmin niin jotain jälkeen, että polkupyöriä raahataan ja tulee seinää sun muuta, niin se on totta. Sitten sinne tänne maaliin taas, että se elämä jatkuu. Jep, se on ihan totta. Ehkä mä jätän sen tapetin laittamatta, koska se on ihan totta, että tässä kun äheltää kaikkien tavaroiden kanssa, niin kyllähän siinä sitten jotain jälkeä. Sitten kun sulla on tohon asti sitä romua ja sit sun pitää sen ruohonleikkuri hakea sieltä nurkasta, niin... Joo, eikä sinne jaksa siirrellä, vaan se vedetään sieltä yli ja se osuu joka paikkaan, näinhän se menee sitten. No mut hyvä, eli se on muutamaa levyä vaille viikonloppu teillä. Joo, ja sit no tossa pihan siivoamisessa, mutta me puuthan sä poltat takassa ja... Mä poltan ne siellä kaikkien mun siltojen kanssa, niin mä poltan ne puut takassa ja sit vaan odotellaan, että saadaan ovi toimitukseen tai toimituksesta tänne näin, niin saa vielä sitten oven paikoille. Ja ensi viikolla tullaan tekemään toi katto, niin vois sitten samalla kun tullaan toi katto tekemään, niin pläkkäreiden kanssa, niin voitais sitten laittaa tähän ne tuuletusventtiilit samalla. Niin, jos te olette vaan saanut noi julkkarit sit siihen mennessä käsiteltyä, niin sit sais suoraan sinne kiinni. Totta. Niin olisi pitäisi eka maalata, niin saada noin, niin että saadaan ne... Ei se pakollinen niin ole, mutta on se niin helpompi sitten, että suoraan, että ei tarvitse sitten erikseen. Kyllä. Se voi olla mahdollista. Se voi olla hyvinkin mahdollista, että mä tartun nyt viikonloppuna pensseleihin ja katson, että mihin se riittää. En tiedä, Mutta hei, laittakaa rauhassa ja hyvät viikonloput sitten vaan. Minä lähden tänne viisastelemaan johonkin muualle seuraavaksi. Jep. Was I wrong? Was it nothing? Was it just in my head? Oh, 'cause Kiitos kun jaksoitte katsoa video tänne loppuun asti. Loppuun. Meinaatko, että joku on kattonut loppuun saakka? Ei jengi jaksa, tiedätkö, nykyään. Se on ihan pieniä pätkiä, mitä pystyy katsoa. Ei siellä, sä voit sanoa ihan mitä vaan, ei siellä ole ketään enää. Ja mutta sitten ne ei tiedä, mitä ensi viikolla tapahtuu. Ai niin se kattohomma. Niin. No miten ne nyt tietää, että tulee vielä katostakin video? Joo. Pläkkäreiden kanssa sitten tuohon konesaammattu peltikatto. Ja siitä tulee video. Pitääkö se katsoa loppuun saakka? Kyllä. Mielellään, jos jaksaa. Hyvä. Ja voi kommentoidakin sinne alle kaikkea, eikö näin? Eikö se noin mene yleensä? Just näin. Ei muuta kuin ensi viikkoa. Joo.